Evankeliumi on Matteuksen evankeliumin 6. luvusta, jakeesta 5, jakeeseen 13, ja nousemme sitä yhdessä kuulemaan. Jeesus opetti ja sanoi, kun rukoilette, älkää tehkö sitä tekopyhien tavoin. He asettuvat mielellään synagogiin ja kadunkulmiin rukoilemaan, jotta olisivat ihmisten näkyvissä. Totisesti he ovat jo palkkansa saaneet. Kun sinä rukoilet, mene sisälle huoneeseesi. Sulje ovi ja rukoile sitten isäsi, joka on salassa. Isäsi, joka näkee myös sen, mikä on salassa, palkitsee sinut. Rukoillessanne älkää hokeko tyhjää niin kuin pakanat, jotka kuvittelevat tulevansa kuuluiksi, kun vain latelevat sanoja. Älkää ruvetko heidän kaltaisikseen. Teidän isänne kyllä tietää, mitä te tarvitsette, jo ennen kuin olette häneltä pyytäneetkään. Rukoilkaa te siis näin. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä jokapäiväinen leipämme ja anna meille velkamme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi niille, jotka ovat meille velassa. Äläkä anna meidän joutua kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Tämä on pyhä evankeliumi. Armo teille ja rauha Jumalalta, meidän isältämme ja Herralta, Jeesukselta, Kristukselta. Pyhitä meidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Aamen. Niin, kaikki meidän Raamatun kohtamme puhuvat meille tänään rukouksesta. Ne huipentuvat sitten Uuden testamentin puolella Jeesuksen opetukseen. Katsotaan ensin vähän yhdessä myös noita Vanhan testamentin kohtia, jotka tuossa luin. Jumalaan luottavat ihmiset siinä rukoilevat vaikeissa elämäntilanteissa. Psalmissa 40, joka on päivän psalmi, jota emme kuulleet, mutta joka on valittu tämän rukoussunnuntain psalmiksi. Rukoileva ja kiitollisen mielen täyttämä ihminen kiittää Jumalaa siitä, kun tämä oli kuullut hänen huutonsa ja nostanut hänet ylös jostakin tilanteesta, jostakin vaikeasta tilanteesta, jota hän kuvailee tällaisikin syväksi kuopaksi. Hänestä oli tuntunut kuin olisi ollut vajoamassa johonkin, josta ei enää pääse ylös, ja siitä Jumala oli nostanut hänet jälleen luottamaan hänen lupauksiinsa ja vahvistanut hänen uskon elämäänsä. Hänestä oli tuntunut kuin olisi jälleen saanut lujaa maata jalkojensa alle ja elämä saattoi jatkua luottamuksessa. Danielin kirjassa Daniel rukoili oman kansansa puolesta. Kansa oli syntiensä tähden joutunut hyvin vaikeaan tilanteeseen ja on nyt perikadon partaalla. Mutta Daniel ei rukouksessaan kuitenkaan katso itseäänkään muita paremmaksi, vaan katsoo itsekin olevansa osallinen kansan synteihin. Hän on tullut synnin tuntoon ja hän rukoilee, siis tällä tavalla, me annamme rukouksiemme langeta sinun eteesi, emme omaan vanhurskauteemme, vaan sinun suureen armoosi luottaen. Kun me tulemme sitten Uuden testamentin puolelle, niin siellä apostoli Paavali opettaa roomalaisille, millaista rukous voi olla. Se on usein hyvin heikolta tuntuvaa. Emme usein vaikeissa elämäntilanteissa ja stressin keskellä ja mitä kaikkea meillä saattaa ollakaan, niin
osaakaan sanoittaa sitä rukousta. Mutta silloin tapahtuukin ihme. Pyhä Henki auttaa meidän heikkoudessamme. Pyhä Henki alkaa rukoilla meidän ahdistuksissamme, meidän puolestamme, sanomattomilla huokauksilla. Siis kun me ahdistuksissamme huokailemme isän puoleen tietoisesti tai ehkä myös vähemmän tietoisesti, se onkin Pyhä Henki, joka meissä silloin rukoilee ja auttaa meitä salatulla tavalla. Jeesus sanookin Johanneksen evankeliumissa, että hän ei jätä meitä yksin, vaan lähettää puolustajan, Pyhän Hengen, jonka Jumala lähettää meille Jeesuksen nimessä. Ja hän opettaa meille kaikki ja muistuttaa meitä kaikesta, mitä Jeesus haluaa meidän tietävän. Raamatun sana sitten käsittää kaiken tuon, mitä Pyhä Henki meille haluaa opettaa. Ja sitten me tullaan tähän meidän evankeliumiimme, jossa vapahtajamme itse sitten omin sanoin opettaa meille, millaista Jumalan tahdon mukainen rukous on ja millaista se ei ole. Ensiksi muutama sana siitä, että millaista se ei ole. Siitä Jeesus puhuu jakeessa 5 ja 7. Kun rukoilette, älkää olko kuin ulkokullatut, tai niin kuin meidän 92 käännös, tekopyhät, ja sitten älkää hokeko tyhjiä, monisanaisia pakanoiden vuodatuksia. Näin Jeesus puhelee. Tuo Jeesuksen käyttämä sana ulkokullattu tai sitten tämä tekopyhä, niin se tulee suoraan kreikan sanasta hypokrites. Itse asiassa muuten aika sama sana myöskin ihan englannissa edelleenkin tarkoittaa sitä samaa asiaa. Se tarkoitti tuon ajan kreikkalaista näyttelijää. Jerusalemissa, Jerikossa ja Kesareassa oli tuohon aikaan Herodes Suuren rakennuttamia teattereita. Erittäin todennäköisesti Jeesuskin oli niistä tietoinen, ehkä silloin puuseppa vuosinansa niissä jopa käväisi. Ainakin hän oli nähnyt näitä kreikkalaisia näyttelijäseurueita, jotka olivat kulkeneet siitä paikkakunnan ohitse. Siihen aikaan näyttelijöillä oli tällaiset naamiot eri rooleja varten. Ja sit tiedetään se, että nämä hurskaat juutalaiset, varmaan fariseukset ja kirjanoppineet inhosivat näitä pakanallisia näytelmiä ja näyttelijöitä. Nyt Jeesus vertaa näitä juutalaisia itseään hurskaina pitäviä näyttelijöiksi, jotka erottautuvat muista yhteisten rukoushetkien aikana. Se oli siis aivan suora viesti Jeesukselta, että hän piti heitä juuri tällaisina ulkokultaisina näyttelijöinä, jotka asettivat oman hurskautensa itsekkäällä tavalla näytteille oman etunsa vuoksi. Tuossa rukouksessa ei ollut enää sitten kyse tällaista uskossa turvautumisessa Jumalaan, vaan he pyrkivät sillä tavoin jotakin ansaitsemaan itsellensä. Ja vaikka Herramme tässä suositteleekin rukoilemaan tai menemään sisälle huoneeseen ja kammioonsa ikään kuin salassa rukoilemaan niin, että muut eivät näe, niin tässähän Jeesus ei sitten kuitenkaan millään tavalla aseta vastakkain yhteistä rukousta ja yksityistä rukousta. Yhteinenhän rukous oli silloinkin myöskin tapana juutalaisten keskuudessa ainakin 3 kertaa päivässä. Synagogissa eri puolilla Israelia rukoiltiin samaan aikaan, kun Jerusalemin temppelissä oli uhri- ja suitsutushetket. Näin yhdessä rukoiltiin nimenomaan seisten yhdessä Jerusalemiin päin kääntyneenä ja uskottiin, että Jerusalemin temppelin uhrisavun myötä rukous kohosi Jumalan eteen. Muuten tällaisessa rukoustehtävässä myöskin Luukkaan evankeliumin mukaan pappi Sakarias, siis Johannes Kastajan isän, kerrotaan olleen, kun enkeli ilmestyi hänelle ja sanoi, Sakarias, sinun rukouksesi on kuultu ja vaimosi Elisabet synnyttää sinulle pojan
ja sinun on annettava hänelle nimi Johannes. Yhteinen rukous oli siis hyvä ja oikea asia, ja tuleehan se sitten selvästi esiin myös tuon Jeesuksen opettaman rukouksen alun sanamuodossakin, Isä meidän. Sehän kertoo siitä, että sitä rukoiltaessa oli tarkoitus rukoilla myöskin yhdessä. Sitten vielä tuosta tyhjän hokemisesta. Tällainen käytäntöhän oli tuttu tuon ajan pakanoille, siis ei-juutalaisille, mutta se oli myöskin tapana näillä kaikista hurskaimmilla juutalaisilla. Jossakin synagogissa pidettiin niin pitkiä ja monisanaisia rukouksia, että ihmiset alkoivat toimitella omia asioitansa siellä ja keskustelemaan muista asioista, kun he eivät jaksaneet seurailla näitä pitkiä rukouksia. Pakanoilla taas oli tällaisia loitsuja, jotka oli tämmöisiä hokemia, mitä varmaan nykyäänkin jollakin krisnaliikkeellä ja tällaisella, jossa toistetaan jotakin sanoja, nimiä, ja ehkä siinä tarkoituksena on sitten pyrkiä jollakin tavalla väsyttää Jumala ja lopulta niin, että rukoilija saa siitä sitten tahtonsa läpi. Tällaisista toimista ja tavoista ja asenteistakin rukousta kohtaa Jeesus tässä evankeliumissa myös varoittaa. Älkää siis olko heidän kaltaisiaan. Ja sitten Jeesus alkaa opettaa tästä oikeasta rukouksen luonteesta. Se ei siis ole suoritusta ihmisten edessä omaksi hyödyksi tai jotain Jumalan ihmiskeskeistä taivuttelua. Meidän ei tule yrittää manipuloida Jumalaa, että hän meitä kuulisi. Nimittäin onhan niin, kun Jeesus tuossa sanoi, että Isä tietää kyllä, mitä me tarvitsemme jo ennen kuin edes ehdimme sitä häneltä rukoilla. Ja silti kuitenkin siitä huolimatta Jeesus kehottaa meitä rukoilemaan ja osoittaa monessa muussakin kohdassa Uudessa testamentissa, että se on keskeinen ja tärkeä osa kristityn elämää. Myös tässä opetuksessa rukouksesta siis Jeesus puhuu siitä oikeasta asenteesta, oikeasta uskon luottamuksesta ja ymmärryksestä siitä, millainen on Jumalan tahto meitä kohtaan. Ensin on siis luottamus ja usko Jumalaan, jonka hän armostaa meille antaa. Se on jo meille valmiina Kristuksessa. Jumalasuhde taivaan Isän kanssa, Jeesuksen tähden, on kaiken perusta. Tästä Herramme lähtee myöskin vuorisaarnan opetuksissa, mihin tämäkin opetus rukouksesta liittyy. Kun hän puhuu hyvistä teoista, joihin rukous myöskin kuuluu, lähimmäisen auttamisesta, ihmisen hengellisestä elämästä, niin kaikessa tässä on kysymys siitä, että se lähtee uskosta Kristukseen. Hyviä tekoja ei rukoustakaan siis ansaita tai tehdä siksi, että ansaittaisiin pelastus kuolemasta, että saataisiin syntien anteeksiantamus tai jotain muuta tässä elämässä. Jeesuksella on aina opetuksen kärkenä se, että ihmisen elämä on jo kokonaan Jumalan kädessä ja synnistä ja kuolemasta lunastaa vain Jeesuksen kuolema ja hänen ylösnousemuksensa. Raamattu osoittaa, että me kaikki ihmiset olemme perisynnin alaisia. Eikä perisynnin alainen ihminen luonnostaan tunne Jumalan armoa eikä Kristusta. Meidän katekismuksemme Lutherin sanoin opettaa, ettei ihmisellä ole halua, kaipausta eikä voimaa kääntyä totuudessa Jumalan puoleen tai siinä myötä vaikuttaa vähäisimmässäkään määrin. Hengellisissä asioissa siis kaikki on yksin Jumalan työtä. Vain Jumala yksin sanallaan pyhässä hengessä voi saada meissä aikaan oikeanlaisen tahtomisen ja tekemisen. Katekismuksemme jatkaakin asiasta. Kaikki kunnia ja kiitos pelastuksestamme kuuluu Jumalalle, joka yksin saa aikaan
meissä kääntymyksen niin, että uskomme Kristukseen, Jeesukseen. Meillä on evankelisen liikkeen piirissä tällainen rukouskirja, joka on hyvin vanha, Johannes Pekin kirja Muukalaisen kotielämä. Se on kirjoitettu nimenomaan rukouskirjaksi. Hän opettaa minusta siinä hyvällä tavalla rukouksesta monella tavalla. Lainaan tähän, mitä hän kirjoittaa rukouksesta. Ensinnäkin hän sanoo, että se on etuoikeus. Rukous on suuri etu. Kuka ei huomaisi, kuinka autuasta, siis onnellista on, että Jumala puhuu kanssamme pyhässä sanassaan. Niinpä samoin, kun hän puhuu sinulle sanassa, sinä saat rukouksessa puhua hänen kanssaan. Rukous ei olekaan muuta kuin keskustelua Jumalan kanssa. Köyhillä ja syntisillä maan lapsilla on oikeus rukouksessa puhua Jumalan kanssa. Yhdenkään ei tarvitse tuntea itseään tässä maailmassa yksinäiseksi ja hylätyksi. Jumala ymmärtää meitä. Hän ymmärtää sisimmän ja hiljaisimman huokauksen. Ilmaise asiasi puhumalla hänen kanssaan. Ilmaise ilosi ja menestymisesi hänelle ja kiitä häntä. Jos olet murheellinen ja alakuloinen, usko huolesi hänelle. Pääsy on vapaa. Tie armon istuimelle on avoin. Ota kuitenkin Jeesus mukaasi. Ja sitten hän kehottaa meitä turvautumaan syntien sovitustyöhön Kristuksessa. Silloin sinut otetaan vastaan. Kuinka kuningas voisi hylätä minut, kun tulen hänen luokseen hänen ainoan rakkaan poikansa seurassa? Vaikka en osaisikaan itse puhua ja toimittaa asiaani, kuninkaan poika tekee sen. Hän tekee sen paremmin kuin minä. Häntä kuningas aina mieli hyvin kuuntelee. Mekin varmaan ymmärrämme tuo kuningasvertauksen, vaikka meillä täällä kuningasta olekaan, mutta ymmärrämme hyvin sen, miten Jumala meitä poikansa kautta mielellään kuuntelee. Vielä lopuksi on siis aivan käsittämättömän valtavaa Jumalan armoa, että tänäänkin me saamme kuulla Jeesuksen opetusta, Jumalan sanaa myös rukouksesta. Näin Pyhä Henki vahvistaa meidän uskoamme, meidän toivoamme ja rakkauttamme lähimmäisiämmekin kohtaan. Sillä silloin, kun Pyhä Henki on antanut sinulle ja minulle uskon Jeesukseen, silloin hän on myös uudistanut sydämemme ja antanut uuden mielen ja uuden toivon niin, että todella sydämestäni haluan elää Jumalan kunniaksi ja rakastaa häntä. Tämä tarkoittaa silloin myös sitä, että me saamme jatkuvasti voimaa kristittynä elämiseen. Saamme voimaa taistelussa kiusaajaa, maailmaa ja omaa syntistä lihaani vastaan. Saamme voimaa intoa ja voimaa kristilliseen vaellukseen ja hyviin tekoihin. Ja näitähän kaikkia asioita Jeesus opettaa meitä rukoilemaan Isä meidän rukouksessa, jonka tänään saamme vielä yhdessä rukoilla. Ja kun me Jeesuksen opettamin sanoin, rukoilemme yhdessä tai yksin, saamme olla varmoja siitä, että Pyhä Henki rukoilee kanssamme ja taivaallinen Isämme meitä varmasti kuulee. Hiljennytään vielä yhdessä rukoukseen. Niin rakas taivaallinen Isä, kiitos sinulle rukouksen lahjasta. Kiitos, että poikasi Jeesus Kristus on opettanut meille Isä meidän rukouksen ja saamme sitä rukoilla. Kiitos, että kuulet meitä Jeesuksen Kristuksen sinun rakkaan poikasi tähden. Aamen. Sitten me saamme yhdessä